Etsitkö Helsingistä laadukasta kivitaloa? 3-4 makuuhuonetta, lähes 150 neliötä asuintilaa ja 80 neliötä kellaritilaa ja muita tiloja. Iso pihavarasto, 2 auton talli. Tuu mukaan, käydään katsoa sisältä. Terve. Heti ulko-oven vierestä löytyy tilava kodinhoitohuone. Olohuoneessa valoa ja ilmaa riittää. Täällä on mukava viettää aikaa. Talon sydämenä on 2015 remontoitu puustellin keittiö. Olohuoneen jatkona on viihtyisä lasiterassi. Lasitettu terassi jatkuu grillinurkkaukseen, mistä on kulku omalle viihtyiselle kesäpihalle. Tuuletusparvekkeelta avautuvat mukavat avarat maisemat. 3 makuuhuonetta löytyy talon ylimmästä kerroksesta. Ja tänne on mahdollista väliseinällä rajata myös 4. makuuhuone. Nykyinen asukas on rakentanut hyvin varustellun kuntosalin askarteluhuoneeseen. Miten sinä käyttäisit tätä tilaa? Alakerrasta löytyy kotitoimisto omalla sisäänkäynnillä. Kylpyhuone ja sauna ovat melkein uudet. Pitkä pilarikiuas ja aaltolauteet viimeistelevät saunan upeasti. Autotalliin mahtuu 2 autoa ja sinne on sisäänkäynti kaukosäätimellä ohjatusta automaattiovesta. Kaikki, kenellä oma kotitalo on, niin tiedätte, että sitä tilaa ei koskaan voi olla liikaa. Ja mikä sen parempaa kuin pihalla oma huoltoasema, eli sähköauton latauspiste. Pihavarastoon ei katsota tällä kertaa sisälle. Sinne on hyvä laittaa ruohonleikkurit ja muut pihatarpeet säilöön. Tykkäätkö käydä lenkillä, ulkoilla muuten vaan, tai vaikka hiihtää talvella? Tämä talo sijaitsee aivan Malmin lentokentän kehittyvän alueen vieressä. Tule tutustumaan.